tervehdys. Junat kulkevat taas ja näinhän siinä kävi, kuten aina neuvotteluissa sitkeidenkin lakkojen jälkeen, että kaikki voittivat. Veturin kuljettajat saavat viikkolepoaikoihinsa ainakin määräaikaisen pidennyksen ja voihan se olla, että jonain päivänä joku oppii tekemään vielä parempia työvuorolistoja. Ehkä kenties jossain hamassa tulevaisuudessa veturin kuljettajilla on yhtä pitkä viikkolepo kuin VR:n pääkonttorissa jo nyt. Myös Suomen NATO-juna kulkee, tasavallan presidentti vahvisti NATOon liittymisen lait ja myös Turkin ja Unkarin päätöksenteko etenee nyt sellaista vauhtia, että kannattaa varautua siihen, että 1-2 ja hups, Suomi onkin jo ensi viikolla NATOssa. Ja mitä sitten tehdään? No, ainakin pitäisi miettiä, että mitä sen Ruotsin kanssa tehdään, koska kaikesta päätellen Ruotsi jää nyt hiukan odottelemaan. Olisiko siinä mitään ideaa, että jos Ruotsi kokee, että Gotlanti on uhattuna, niin mitäs jos Ruotsi vuokraisi Gotlannin Suomelle siksi aikaa, että Ruotsikin ehtii NATOon sinne vähän niin kuin meidän perässä. Joka tapauksessa amerikkalaiskoneet pörräävät jo nyt taivaalla, me emme, enkä puhu nyt tässä mistään Horneteista, vaan esimerkiksi RC-135 Riva Joint-tiedustelukoneesta, joka eilen skannasi itärajaa ees taas etelästä pohjoiseen ja pohjoisesta taas etelään, tai V-52-pommikoneesta, joka kävi pyörähtämässä Suomenlahdella. Koneita tulee ja koneita menee, niin sanotusti, ja Hornet-keskustelukin toisaalla jatkuu. Mutta niin, ovat jatkuneet myös vaalikeskustelut, ja eikö se ole mukavaa aina näiden television vaalitenttien jälkeen lukea sosiaalisesta mediasta, miten se oma puheenjohtaja oli paras, ja kaikki muut olivat tietysti aivan surkeita, niin kuin aina ennenkin. Sen verran on laiteltu esteitä sen polun päähän, missä hallitus muodostetaan, että mitäs jos annettaisiin RKP:n aloittaa hallitustunnustelut, nimittäin kun se kuitenkin menee sinne hallitukseen, mitä suurimmalla todennäköisyydellä, niin saispa kerrankin tehdä myös työt, eikä pelkästään korjata hedelmät. No, runsas viikko vielä, tässä täytyisi jaksaa, joten jaksetaan. Mikäs siinä, ei näe nyt mitään jääkiekon playoff-otteluita sentään ole, vaikka olisihan sekin kyllä hauska ajatus, että mitä jos ehdokkaatkin ryhtyisivät kasvattamaan vaalipartoja?